Mä toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tämänpäiväiseen seminaariin. Mun nimi on Anneli Pouta. Mä oon valtion palvelutosaston johtaja THL:ssä ja meidän osasto vastaa kaikista niistä valtion vastuulla olevista sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista, jotka siis on kaikki keskitetty THL:ään lukuun ottamatta puolustusvoimien terveydenhuoltoa. Ja Suomessa tämä nykymuotoinen sovittelu alkoi 1983, 33 vuotta sitten Vantaalta ja laajeni sieltä sitten muihin suurempiin paikkakuntiin ja sieltä vähitellen koko maahan. Laki rikosasioiden ja eräiden riita-asioiden sovittelusta astui voimaan 1.1.2006, eli tänään vietämme 10-vuotisjuhlapäivää tälle viralliselle lakisääteiselle sovittelulle. Lakimuutos tuli voimaan tämän vuoden alusta, ja sen myötä tämän toiminnan järjestämisvastuu, koordinaatio, kehittäminen siirtyy aluehallintovirastojen vastuulta THL:lle. Valvontatehtävä on Valviran hommaa, yleinen johto, ohjaus ja tämmöinen yleinen valvonta on edelleen STM:n vastuulla. Ja rikosasioiden sovittelun neuvottelukunnan rooli on myös tässä niin kuin valtakunnallisessa kokonaishaltuunotossa hyvin tärkeä. THL on koonnut vuosittain ja julkaissut vuosittain sovittelun tilastoja. Ja niiden mukaan tämän 10 vuoden kauden aikana sovitteluun on ohjattu yhteensä 103 000 rikosasiaa ja reilut 3 000 riita-asiaa. Sovittelupalveluissa palvellaan vuosittain noin 22 000 rikos- tai riita-asian osapuolta. Ja tämän 10-vuotisen kauden aikana raha- ja työkorvauksia on maksettu lähes 15 miljoonan euron arvosta, eli puhutaan merkittävästä kokonaisuudesta. Ja viime vuonna 2015 kaikista sovitteluun tulleista epäilystä tekijöistä 38% oli alle 21-vuotiaita, ja alle 15-vuotiaiden osuus kaikista sovitteluun tulleista epäilyistä oli 10%. Eli jos ajatellaan tämän päivästä teemaa, nuoret, lapset, niin tämä on erittäin merkittävä määrä. No, THL:n tämän koordinoivan roolin tavoitteena on yhdenmukaistaa näitä erilaisia ohjeistuksia ja luoda yhdenvertaiset, tasalaatuiset palvelut ympäri maahan. Ja tiedämme, että siinä haastetta on, katvealueita on, mutta yhdessä se varmasti jatkossa toteutuu. Tämän keskittämisen, järjestämisvastuun keskittämisen myötä voidaan arvioida, sen voidaan arvioida myös tehostavan ja sujuvoittavan tätä viranomaisten välistä yhteistyötä. Et nythän STM-hallinnon alalla on yksi toimija THL, joka sitten on vuoropuhelussa muiden hallinnonalojen viranomaisten kanssa. Ja meillä on suuri tavoite vahvistaa osaamista näiden yhdenmukaisten ohjeistusten lisäksi, myös järjestämällä valtakunnallista koulutusta, erilaisia koulutusohjelmia, nettiportaalimalleja on suunnitteilla, niihin mennään sitten myöhemmin, kun ne vähän konkretisoituu. THL on tehnyt tällaista nettipohjaista koulutusta moniviranomaisyhteistyöhön, muun muassa lastensuojelun saralla. Ja näitä voimme hyödyntää sitten tässä tulevassa työssä muutoinkin. Ja me myös sitten muita mahdollisuuksia tässä kehittämisessä on laatukriteeristön valmistaminen, työnohjauksen kehittäminen ja eri toimintamallien, toimintatapojen niin kuin saattaminen valtakunnan joka puolelle, kun niitä arvioidaan täällä keskitetysti. Ja ennen kaikkea suuri toive, tavoite, vahva sitoutuminen on siihen, että tehdään tunnetuksi tätä brändäystä, mitä sovittelu on, mitkä mahdollisuudet sillä on, ja tämä tehdä tiettäväksi kansalaisille, päättäville viranomaisille ja muille tahoille. Ja tämähän tuli eilen voimakkaasti esiin siinä workshop-työskentelyssä, että tämä brändäys on ehdottoman merkityksellistä. Syrjäytymisessä on usein kyse usean hyvinvoinnille merkityksellisen tekijän puutteesta.
Ja tälle nuorelle, joka siinä syrjäytymisuhan alla on, niin hänelle on hyvin usein tyypillistä ulkopuolisuuden identiteetti. Ja tämän identiteetin muodostumista edeltää usein jo pitkä historia, että hänen lapsuutta leimaa usein vanhemman mielenterveysongelmat, päihdeongelmat, toimeentulovaikeudet, köyhyys, ankara, rankaiseva kasvatus, henkinen, fyysinen kaltoinkohtelu ja lähisuhde perheväkivallan todistajana oleminen. Syrjäytymisen äänekkään prosessin oireena on usein käytöshäiriöt jo ihan silloin alle kouluikäisenä ja sitten myöhemmin oppimisvaikeudet ja häiriköinti siellä koulussa. Ja syrjäytymisen hiljaisen prosessin niin kuin merkkeinä puolestaan on vetäytyvyys, arkuus, koulupelko ja masennus. Ja nämä molemmat eri prosessin muodot on yhdistetty rikoksen tekemiseen ja väkivaltaiseen käyttäytymiseen. Et lapsen nuoren tunne on, että koen olevani tarpeeton, en tiedä mitä merkitystä elämälläni on ja en osaa toimia tavalla, joka saisi niin kuin muut hyväksymään minut joukkoonsa. Ja näin nuori etsii ryhmän, joka hyväksyy hänet joukkoonsa, kiusaajiin liittyminen, päihteet, rötöstelyt, rikokset, netin vihapuheet. Ja eilen Emma Niemeläkin puhui hyvin tästä niin kuin ihan perusnuoruuteen liittyvästä tarpeesta kuulua ryhmään. Ja se korostuu silloin, kun nuori on hukassa, niin mistä hän sen ryhmänsä löytää. Kysyin tutkimuslukuja THL:n tämmöisestä tunnetusta 1987 syntymäkohortista, jossa on tutkittu 60 000 nuorta, lasta, jotka syntyivät vuonna 1987. Ja näistä 60 000 nuoresta, niin 21-vuotiaana heistä 26%, eli 4%, oli ollut merkintöjä rangaistusmääräysrekisterissä tai rikosrekisterissä. Ja 21 vuoden ikään mennessä 9% näistä kaikista 60 000 oli takanaan rikostuomio. Eli puhutaan hyvin merkittävästä määrästä ja näin, että tässä on niin kuin suuri mahdollisuus siihen, mitä sovittelulla voidaan vielä tehdä näiden nuorten hyväksi. Ennaltaehkäisevän työn ja varhaislapsuuden tuen merkitystä tässä syrjäytymisen ehkäisyssä ei voi kyllin korostaa. Taloustieteen nobelistin professori Heckmanin, amerikkalaisen professori Heckmanin mukaan paras niin sanottu inhimillisen pääoman investointiaste on satsaus siihen lapsen varhaisiin vuosiin ja niihin varhaisvaiheen tekijöihin. Eli varhainen investointi näihin varhaisiin elinvuosiin johtaa parhaaseen niin inhimilliseen tuottoon kuin taloudelliseen vaikuttavuuteen. Mutta selkeä näyttö on myös siitä, että myös myöhemmän vaiheen interventioilla ja tuella voidaan auttaa nuorta syrjään joutumiselta. Tutkimusten mukaan sovittelu selkeästi vähentää uusintarikollisuutta, etenkin nuorten kohdalla. Ja nuori siinä joutuu kohtaamaan tekon aiheuttamansa teon seuraukset, ottamaan vastuun ja miettimään yhdessä rangaistuksen, siis vahingon kärsineen kanssa sitä teon hyvittämistä. No sitten jos ajatellaan, että kuinka tärkeää on itse tätä sovittelutoimintaa kehittää, niin sen lisäksi on myös tärkeää kehittää ja luoda toimiva yhteistyö eri korjaavan oikeuden, restoratiivisen oikeuden sovelluksia toteuttavien hankkeiden ja tahojen kanssa. Eli meillähän on täällä paljon järjestöjen ja hankkeiden esittelyä, toimijoita mukana, katusovittelua, ankkuria, versoa, naapuruussovittelua, joitakin mainitakseni. Ja tämä on hyvin tärkeää tämän niin kuin yhdessä miettimisen ja toimimisen kautta saattaa nämä toimijat yhteen. Ja ymmärrykseni mukaan eilisissä työpajoissa hyvin siinä työtä tehtiin. Ensiarvoisen tärkeää on tämän lisäksi niin kuin toimiva ja sujuva moniviranomaisyhteistyö. Tarvitaan vahvaa yhteistyötä poliisin, sosiaali- ja terveystyön ja opetustoimen sekä nuorisotoimen ammattilaisten ja työntekijöiden kesken.
Ja heidän lisäkseen tähän joukkoon kuuluu vahvasti järjestöjen työ. Ei pelkästään se, että sitä nuoren kokonaistilannetta selvitellään, ole riittävää, vaan siinä on oleellista huomioida myös se koko perheen tilanne ja kokonaisvaltainen hoidon ja tuen tarve. Niin rikoksen tekijän kuin uhrinkin kannalta niin tarvitaan niin kuin näille molemmille nuorille tai tahoille saumaton auttava palveluketju. Ja se ei toimi niin kuin tiedätte, siinä on kankeuksia, puutteita, mutta kaikkien teidän asiantuntemuksen, tietotaidon avulla uskon, että tätä voidaan rakentaa näitä malleja eri puolille maata, koska maahan on vähän omanlaisensa tuolla pohjoisessa ja etelässä. Ja vielä sitten muutaman sanan haluan sanoa tutkimuksesta. Tutkimus- ja asiantuntijalaitoksena THL haluaa vahvasti olla mukana tässä tutkimuksen tuessa ja toimia yhteistyökumppanina näissä erilaisissa tutkimushankkeissa, jotka sovitteluun liittyy. Me voimme niin kuin tarjota sitä omaa asiantuntemustamme. Meillä on köyhyystutkimusta, syrjäytymiseen liittyvää, päihteiden käyttöön ja mielenterveyden ja nuorten tutkimukseen liittyviä ammattilaisia ja asiantuntijoita. Ja nyt suuri toive ja tavoite on, että me voidaan jatkossa tarjota kattava kansallinen tietoaineisto, kun me pääsemme rakentamaan sähköistä sovittelun tietojärjestelmää. Se on suuri tarve. Meillä ei ole riittävästi tietoa, että kuinka paljon missäkin on näitä toimintoja käytössä ja kuinka paljon nuoret hakeutuu, puhumattakaan siitä, että mitä vaikutusta sillä on. Ja ilo uutinen oli, että VM tässä valtiovarainministeriö muutama viikko sitten myönsi tähän rahan, jota me oltiin haettu muutama vuosi, mutta raha tuli ja se tulee sitten kaikkien teidän käyttöön, kun sitä lähdetään rakentamaan. Ja mä oon tosi iloinen sen eilisen päivän niin kuin tunnelmien niin kuin pohjalta, että tuli semmoinen tunne, että on erittäin vahva, sitoutunut ja niin kuin semmoinen toiveikas olo, että miten tätä kokonaisuutta lähdetään eteenpäin viemään. Ja mä uskon, että teidän kaikkien asiantuntemus, kokemus niin kuin tulee johtamaan siihen, että sovittelu tarjoaa jatkossa mahdollisimman monelle nuorelle niin kuin uuden mahdollisuuden uuteen muutokseen ja parempaan eloon.